No niin, tänään tässä videolla esittelen teille tämmöistä ClassPad-projektia, jota ollaan vuosittain toistettu nyt varmaan 7-8 vuotta, mutta tänään puhun ensimmäisestä kierroksesta, joka toteutettiin 2005 ja siitä, millä tavalla tämmöinen oppilaskeskeisen matematiikan projekti voidaan teknologiapohjaisesti järjestää. Ja tämä ClassPad-projektin nimihän tulee tietysti siitä laskimesta. Meillä oli käytössä keväällä 2005 Casio ClassPad lahjoitti tutkimuskäyttöön 25 tämmöistä silloista huippuversiota ClassPad 300 laskinta, ja ohjaajani professori Hapasalon kanssa sitä pohittiin. Oli aikaa pari viikkoa, kun oppilaat oli kesälomille lähdössä, että mitäköhän näillä lähtisi tekemään ja minkälaisen projektin tästä käynnistäisi. Ja me otettiin vauhtia tähän projektiin sillä, että annettiin oppilaille, vapaaehtoisille oppilaille, ketkä halusi ottaa laskimen kesäksi käyttöön, niin ottaa sen käyttöön, ja heille annettiin myös vähän materiaalia lineaarisesta funktiosta. Ja jos haluaisivat opiskella etukäteen laskimen avulla sitä, niin se oli mahdollista. Ainut mikä pyyntö oli siitä, että tehtiin päiväkirja niistä opiskeluista, mitä kesäaikana tapahtui. No ensimmäisellä kerralla, kun esittelin tämän oppilaille, niin siellä oli 2 vapaaehtoista, jotka halusi ottaa, ja seuraavalla kerralla niitä oli 16. Ja kesäaikana sieltä palautui 2 oikein mielenkiintoista portfoliota. 4-5 kappaletta oli jossakin automatkoillaan tehnyt, laskimella tutkinut sen käyttöä. Olihan se mielenkiintoinen uusi laite. Mutta sitten tästä saatiin kumminkin sen verran alkusysäystä, että päästiin syksyllä koulun alettua pohtimaan sitä, että miten me koulussa voitaisiin järjestää tällaista sosiokonstruktivismiin tanakasti tukeutuvaa matematiikan opetusta. Ja siitä muotoutui sitten tämän ClassPad-projektin ensimmäinen osa, kouluosa. Ja meillä on tuossa aikaisemmalla videolla, kun puhuin tästä oppilaskeskeisyydestä, niin tässä tavoitteena oli toteuttaa sellainen oppilaskeskeisyyden projekti, jossa tämmöinen oppilaiden kesken tapahtuva matematiikan muodostaminen, matematiikan konstruointi olisi puhtaasti esillä, tai siten, että se on oppilaiden ja opettajan yhdessä ratkaistavaa ongelmaa, ja silloin tulee tämä viityyppinen vuorovaikutussuhde siinä esille. Projekti alkoi sillesti, että ensimmäisellä tunnilla kaikki oppilaat sai nämä laitteet, ja me lähdettiin ihmettelemään sitä ClassPadia, että millä tavalla se toimii, vähän valikoita katsellen muutoin. Ja sitten siinä samalla jo ruvettiin pikkuhiljaa enempi kiinnittämään mielenkiintoa siihen, että miten siinä sen geometrisen ja algebraalisen ikkunan välillä tapahtuu se drag and drop, koska jos sä kirjoitat jonkun lausekkeen algebraruutuun, maalaat sen ja viet geometriaruutuun, niin se tuottaa siitä kuvaa. Ja toisinpäin. Ja miten tämä linkki siinä laitteessa oikein toimisi? Oppilaille niitä kehotettiin ryhmätyöskentelyyn, mutta niillä oli myös valinnanvapaus siinä. Kuten tuolla aikaisemmassa videossa puhuin tästä oppilaskeskeisyydestä, niin sen 2 keskeisintä ilmenemismuotoa on siinä, että oppilailla on se autonomia valita tekemisiään, toteuttamismuotojaan, ja sekä se, että siinä on se kollaboratiivisuus mukana, eli toimittaisiin ryhmässä. No, kumminkin se autonomia haluttiin viedä niin pitkälle, että oppilas saa itse valita sen, että toiminko ryhmässä vai teenkö yksin näitä töitä. Ja ensimmäisen tunnin jälkeen tilanne oli sellainen, että siellä oli joku 3-4 oppilasta, jotka oli päätynyt, että he lähtisivät tekemään yksin. Ja sitten
tilanne muuttui matkan varrella. No, oppilailla ei ollut tämän projektin aikana kotitehtäviä. Me sanottiin, että koska teillä on autonomia päättää, niin opettajan valta rajoitetaan minimiin sillä tavalla, että minun vastuulla on se, että kun kello soi, niin te olette luokassa, ja kun kello soi jälleen, niin te poistutte luokasta. Että koulualueelta en voi laskea, se on mun valvontavastuu, mutta luokassa ollessa ne teette mitä haluatte. Että valta on teillä, ja toivottiin, että myös sitä kautta se vastuu siihen asiaan tulisi. Aikaisemmin puhuin tuosta, että oli siis täysvapaus tehdä, ja me haluttiin tutkia, millä tavalla se tuo vastuun siihen tekemiseen, kun ei ole niitä rajoja. Opettaja ei toisaalta myöskään sitten vahvistanut oppimista näiden tuntejen aikana. Eli se, että kun oppilaat ajattelevat, että onkohan tämä nyt jo riittävän hyvin opittu, niin ne ei saanut myöskään opettajalta sitä vastinetta. Mun oma toiminta siinä luokassa oli sitä, että kiertelin, neuvoin, jos laskimen käytössä oli ongelmia, mutta jos ne kysyy suoraan matematiikasta jotakin, niin tämän projektin puitteissa ja nimenomaan tutkimusasetelman puitteissa, niin niihin en suoraan vastannut, en esittänyt niitä ratkaisuja, mutta ainoastaan toimin siten, että asetin uusia kysymyksiä, pyrin selvintämään täydentävillä kysymyksillä sen, että mikä siinä se ongelma on, ja mahdollisesti suosittelin sitten jotakin muuta materiaalia tutkittavaksi, josta se heidän ongelma voisi sitten aueta minun mielestä. Ja kun tämä instruktio tässä alussa oli tehty selväksi, että me haluttiin tutkia, onko mahdollista oppia parin kanssa teknologian avulla matematiikkaa ilman opettajan opetusta, niin meillä oli silleesti niin kuin reilu se asetelma oppilaittenkin näkökulmasta. Opiskelumateriaalina tässä käytettiin käsittemuodostusprosessin mukaisesti tuotettuja tehtäviä suoran yhtälön selvittämiseksi ja mitä siihen lineaarisen funktion käsitteeseen liittyy. Kuten tuossa jo aikaisemmin sanoin, niin oppilaat kun aloitti itse sen työskentelyn ekalla tunnilla ja jatkovat toisella tunnilla, niin ei niitä suora kiinnostanut. Ne lähti tekemään ellipsejä sillä laitteella, piirtivät, siirtivät symboliseen muotoon ja saivat hirmuisen kasan risuaitoja aikaiseksi. Sitten jo valikoitu ympyröitä sinne sekaan ja ne teki siinä noin tunnin verran ja ensimmäisen tunnin jälkeen niin lähes kaikki oli päätynyt siihen, että kun oli tavoitteena selvittää, miten tämä toiminto toimii, niin pitää yksinkertaistaa matematiikkaa sillä tavalla, että tutkitaankin suoraan. Se on niistä yksinkertaisimman näköinen niin symbolisesti kuin graafisestikin esitettynä. Ja tämä meillä oli alkuhypoteesina, että me emme varaa materiaalia mihinkään muuhun geometriseen esitykseen, vaan lähdetäänkin tekemään pelkästään sinne suoraan, koska se on se OPSI-asia ja toivotaan, että näin kävisi. No niin kävi. Toisella tunnilla viimeistään kaikki oli materiaalipaketin mukana toimimassa. Katsovat, että ehkä se aika kuluu mukavemmin, kun on myös jotakin ongelmatehtävää tarkasteltavissa. Tässä materiaalipaketissa niin oli kaikki nämä 56 tehtävää. Siellä oli niistä 4 kategoriasta, käsiteorientaatiosta ja määrittelystä 8 kappaletta, tunnistamiseen oli 13 kappaletta, tuottamisen 20 ja lujittamisen 13 jälleen kappaletta. Tehtäviä. Näissä tehtävissä nyt oli niitä alaosioita A-sta E-hen. Tunnistamistehtävät oli saattoi sivun mittaisia tai vähän lyhyempiä. Ne vähän vaihteli niiden koot. Mutta kaikki ne on 56 tehtävää. Ne tehtävät oli tehty niin, että ne hyödyntäisi mahdollisimman hyvin tiedon eri esitysmuotoja, sanallis-sanallisia, kuvallis-symbolisia, tunnistamista, tuottamista. Tuolla näkyy pikkuinen pätkä kuvallis-sanallista ja niin edelleen. Kaikkien eri esitysmuotojen välille tehtäviä oli pyritty tekemään. Ja sitten miten nämä tehtävät tarjottiin, niin ne tarjottiin semmoisella buffet-pöydällä, tuossa on vähän valokuvaa siitä, että tehtävät oli pinoissa isolla pöydällä
Ja oppilaat sai käydä sieltä vähän kuin buffet aamiaisella niin hakemassa aina haluamansa tehtävä, mikä sillä hetkellä kiinnosti. Ja ne valikoi sieltä niitä vähän oman mieltymyksensä mukaan. Ne otti niitä ja merkkasivat projektipolkunsa, jota ne piti yllä, minkä tehtävän ne aina ottavat käsittelyyn. Ja sitten merkkasivat sen tehtävän perään, onnistuko sen käsittely vai jäikö se kesken ja tuliko niinku yhtenäinen polku vai tuliko siinä välillä katkoja. Ja haluttiin katsoa, että miten paljon ne yleensä niitä tehtäviä sen projektin aikana tulevat tekemään ja minkä tyyppisistä tehtävistä ne on eniten kiinnostunut. Tämä oli sen verran avoin tämä eka kierros, kun me ei edes tiedetty, miten paljon tähän oppilailla voi sitä aikaa mennä. Niin me ei edes sanottu, miten kauan tämä projekti kestää, vaan sanottiin, että lopetetaan sitten, kun se teistä hyvältä tuntuu. Ja loppupelissään tästä projektista tuli 9 oppitunnin mittainen. Ne oli näitä 45 minuutin oppitunteja. 9. tunnin kohdalla, kun sitä keskusteltiin, niin siellä alkoi olla oppilaat sitä mieltä, että tämä on nyt jo selvinnyt ja tämä työskentely on jo tuonut ihan riittävästi heille tietoa, että oltaisiin valmiita loppumittaukseen. Jokaisella tunnilla täytettiin siis sitä projektipolkua, mutta myös tunnin lopussa tehtiin tämmöistä lyhyttä oppimispäiväkirjaan tarvittavaa niin kuin koostetta, jossa ne kirjoitti lyhyesti, mitä on tänään opittu, mikä jäi askarruttamaan, sitten ryhmän työskentelystä, miten ryhmäsi työskenteli, kuinka itse työskentelit omasta mielestäsi tänään ja minkälaiset tavoitteet asetetaan seuraavalle kerralle. Tämmöinen aina 5 minuuttia lopusta oli aika, kun täytettiin tämmöistä projektipaperia. No sitten se 8 tuntia, kun oli työskennelty, niin me tehtiin sitten tämmöinen kognitiivinen testi. Mitattiin heidän osaamistaan erityisesti suoran jyrkkyyden eli kulmakertoimen käsitteen hallinnassa. Tämä oli kynäpaperitesti ja tätä samaa testiä on käytetty Modem 1-tutkimuksessa 89 ensimmäisen kerran. Me oltiin muokattu sitä kysymyslomaketta, kyselyä sen verran, että siellä oli muun muassa europäivitykset tullut, mutta tehtävätyypit niin säilyi samanlaisina. Ja me teetettiin tästä ensimmäinen versio testistä ennen projektin alkua ja sitten teetettiin tämä heti projektin päätyttyä ja vielä 3. kerran 5 kuukautta sitten projektin päättymisen jälkeen niin tämmöinen uusinta testi ja katsottiin, miten ne tulokset muuttuu. Ja tuossa mulla on kuvaajana siellä materiaaleissa, mitä teille jaan, niin tämä kuvaaja on myös esillä, mutta tässä on testin tulokset kaiken 20 tehtävänsä niin kuin mukaisesti esitettynä. Ensimmäiset 5 tehtävät on soveltavia tehtäviä. Sitten siinä on yhteensä tunnistamisia 6 tehtävää. Saadaan kaikkien esitysmuotojen välinen tunnistus selville. Ja sitten on tuottamistehtäviä kaikkien eri esitysmuotojen välille. Niitä on yhteensä 9 kappaletta. Ja mustalla ylimpänä palkkina on aina se testitulos, minkä he saivat ennen tämän opiskelun alkua. Seuraavana on heti opiskelun päätyttyä ja sitten tuossa 3. ylhäältä on kohta, mikä on 5 kuukautta opiskelun päättymisen jälkeen testitulos tällä ryhmällä näistä asioista. Ja nämä tulokset vertailun vuoksi laitoin siihen alimmaksi tämän raidallisen. Se on Modem-testiryhmä, siinä oli 500 opiskelijaa lukioikäistä ja ammattikoululaista vuodelta 1989, kuinka he menesty keskimäärin tässä samassa testissä. Ja nämä tulokset nyt oli sellaiset, että näistä heräsi sellainen ajatus, että mitähän tuossa opiskelussa, mitä siellä oikein tapahtui, ja toinen ajatus, mikä tässä testaamisessa meni väärin.
jälkimmäiseen syynä oli se, kun rupesi katsomaan, että täällä testeissä ensinnäkin tuosta ensimmäisen ja toisen tason väliltä niin näkee jo silmämääräisesti, että siinä on aika huima kehitys tapahtunut. Mutta sitten siinä myös näkyy se, että näiden ysiluokkalaisten osaamisen taso niin jossakin soveltavassa tehtävätyypissä niin oli lähtökohtaisesti jo parempi kuin sieltä 8-9 vuoden modern-testeissä. Ja sitten ainoastaan missä niin kun rupesi näkymään se ero näiden oikeastaan modern-ryhmäläisten niin kun eduksi, oli näitä tuottamistehtävät, jotka tietysti laskemalla tulee, niin siellä tuottamisen osuus oli todella heikkoa tällä porukalla ennen sitä projektia, mutta sitten tämän projektin myötä niiden tuottamisen taso nousi merkitsevästi, sanoisin ratkaisevasti, niin kaikkinensa. 3 pistettä oli maksimi kohdastaan. Ja noiden tuloksien pohjalta, niin tietysti siinä oli joukko pieni 23 tapaustutkimus, ei siitä hirmu kvantitatiivista. Kvasikokeellinen asetelma, hyvin kyseenalainen sinänsä silti, siinä on paljon muuttujia, miten poissulkeminen on hankalaa. Mutta joka tapauksessa niin tässä niin kun näiden tuloksien perusteella pystyttiin väittämään se, että tuon prosessin aikana on jotain opittu. Mielenkiintoiseksi sen tekee sen, että 5 kuukautta tämän jälkeen, kun katsottiin, niin täällä on vastauksien taso on keskimäärin säilynyt. Ja joissakin tehtävissä se on parantunut huomattavasti myös sen prosessin jälkeen. Ja tässäkin tuli sellaisia ajatuksia, että millä näitä voidaan selittää. Esimerkiksi graafisesta symbolisen muotoon tuottamistehtävä, eli sulla on suoran kuvaaja ja pitää kirjoittaa suora yhtälö. Ja tuossa oli semmoinen mielenkiintoinen tehtävä, sen osaaminen ei kovin hyvää ollut heti projektin jälkeen, mutta 5 kuukautta sen jälkeen siihenkin se hallinta on tullut kyllä jo hyvälle tasolle. Ja nyt pitää muistaa se, että me tehtiin toi projekti koko ajan laskimella. Ja tämmöistä suoran yhtälön kirjoittamista, niin helpoimmillaan se oli sitä, että piirti suoran ja raahasi sen sinne algebralaatikkoon ja sai vastauksia, se oli siinä. Siinä ei paljon tarvinnut ymmärtää sitä, miten se toimi. Tämä itse asiassa selittikin näistä tuloksista suurimman osan. Että siinä ei sitä proseduraalista tietoa suoran yhtälön tuottamiseksi niin ei muodostunut vielä projektin aikana kaikille. Ja kumminkin sitten se prosessi jatkui siten, että 5 kuukautta ton jälkeen niin se osaamisen taso oli jo hyvä. Ja nämä kvantitatiiviset tulokset sitten oikeastaan niin kuin käynnisti varsinaisen tutkimuksen, että mitä siellä prosessissa tapahtuu. Ja sitä varten mä halusin ruveta tutustumaan vähän tarkemmin siihen, että mitkä tekijät siellä vaikuttaa. Me tuon projektin jälkeen joulukuussa, kun se päättyi, niin tehtiin yhteistyötä äidinkielen opettajan kanssa sillesti, että 9-luokalla oli tämmöinen raportin kirjoittaminen yksi äidinkielen kurssin osa-alue ja osatehtävä. Ja yhdistettiin voimia siten, että äidinkielen tunnin integraationa ne tuotti sen raportin tästä ClassPad-projektista. Siihen raporttiin tuli kolmea niin kuin osa-aluetta. He piti kuvata ensin se työskentelyään sen projektin aikana ja siinä käytettiin niitä oppimispäiväkirjoja apuna. Sitten tärkeä kohta itselleni oli se, että ne erittelis kaikennäköisiä kokemuksia ja tuntemuksia tämän projektin aikana. Minkälaisia elämyksiä, turhautumisen tilanteita siellä tuli, että nostivat niitä esille. Ja sitten kolmantena he tuotti myös tämmöisen lineaarisesta funktiosta ja sen toiminnoista ja semmoisen matemaattisen osion siihen raporttiin, josta voi katsoa sitä, että miten ne ymmärtää niin kuin
asian laidan. No, tämä kokemus- ja tuntemusosio oli sellainen, josta tuli hyvin keskeinen osa, sillä pääsi niin kuin kiinni siihen, miltä se oli tuntunut ja minkälaisena se oli koettu se Glassback-työskentely. Vielä tässä vaiheessa sanoin, että kerättiin muutakin aineistoa. Meillä oli muun muassa siellä 8 oppilasta, 4 2 hengen paria. Niillä oli Madonna-mikit päässä ja langattomilla mikeillä me äänitettiin niiden keskustelu kokonaan se 9 tunnin ajan. Kaikki mitä he puhuivat, niin se tuli meille nauhalle. Käytettiin videoita, otettiin videoita tunnilla, kuvattiin sitä tuntityöskentelyä ja sen lisäksi vielä haastattelin nämä opiskelijat projektin lopussa. Otin myös tämmöisen haastatteluaineiston. Näitä kaikkia on käytetty eri muissa yhteyksissä, mutta tämä raportti jo sinänsä rupesi avaamaan peliä aika hyvin, kun sitä lähti tämmöistä aineistolähteisen analyysin menetelmillä selvittämään. No, mitä sieltä löytyi sillä aineistolähtöisesti katsottuna? Siellä oli kyse semmoisesta matematiikan haltuunoton prosessista. Ja se oli tämmöisen niin kuin ytimenä siinä prosessissa oli tällainen masterointi tai niin kuin matematiikan haltuunotto. Mulle tulee olo siitä, että mä osaan matematiikan käsiteltävän, osaan sitä tehdä ja ymmärrän sitä. Tämmöinen tekemisen ja ymmärtämisen niin kuin näkökulmat paljastui paljon siellä. Laskimella pystyi tekemään matematiikkaa, painelemalla nappia sai oikeita vastauksia ymmärtämättä matematiikkaa. Mutta ajan myötä sinne myös voi saada se ymmärryksen mukaan. Ja tästä tuli semmoinen nelikenttä mukaan, jossa tämä tekeminen ja ymmärtäminen niin kuin oli vuorovaikutuksessa toistensa kanssa. Se, mikä aiheuttaa niin oppilaiden minäpystyvyys ja käsitys itsestään matematiikan tekijänä asettaa semmoisen niin kuin lähtökohtaisen tilan tämän projektin onnistumiselle. Ja se on niin kuin, siitä riippuu hyvin paljon se, että miten tämmöisestä itseohjautuvasta oppilaskeskeisestä prosessista pystyy selviämään. Ja miten se tavallaan se itsetunto kehittyy sen projektin aikana. On hyvin keskeisessä osassa. Sitten tätä prosessiahan väritti tai oikeastaan muokkasi hyvin vahvasti se opettajan toiminta. Me oltiin siinä minimalistisessa ympäristössä, siis opettajan rooli oli minimoitu, siinä on se minimalistisen ohjeistuksen malli mukana. Ja se tietysti väritti sitä tapahtumaa vahvasti. Yhtenä tekijänä tässä myös oli sitten tämmöinen ehto toiminnalle. Asettautui oppijaan niin kuin itsensä sisältä. Minkälainen itsesäätely minulla on, itseohjautuvuus, miten minä kykenen tämmöiseen kollaboratiiviseen työskentelyyn. Nämä oli niin kuin ehtona sen haltuunoton onnistumiselle. Ja hyvin suuren keskiön siinä tietysti nousi se teknologia välineenä ja sitten ne ongelmatehtävät sisältönä, jotka mahdollisti yleensäkin sen oppimisprosessin tapahtumisen. Ja se, että tällä tavalla toimien, niin näistä raporteista paljastui hyvin vahvasti ne elementit siihen, että se työskentely myös näyttäytyi, kuinka se oltiin suunniteltu, niin se myös kokemuksista näyttäytyi oppilailta täyttäen hyvin vahvasti oppilaskeskeisen matematiikan niin kuin toteuttamismuodon.
Ja mitä tästä prosessista tuli seurauksena? Ne seuraukset ymmärtämisen ja tekemisen suhteen riippuvat vielä siis tyytyväisyydestä. Siihen tuli semmoinen tunneosio. Oletko sä tyytyväinen tilanteeseen vai oletko sä tyytymätön tilanteeseen? Ja tapahtui niin kuin 4 erilaista mahdollisuutta. Se, että pystynkö mä ottamaan haltuun tekemisen ja ymmärtämisen tasolla matematiikan. Ja jos pystyin, niin olinko siihen tyytyväinen vai tyytymätön. Niin näistä saatiin 4 erilaista niin kuin lopputulemaa tilanteesta riippuen. Ja tämä malli ei sinänsä ole niin kuin vaan alusta loppuun prosessimalli, vaan tämä voidaan kuvata sellaisena, että se on koko ajan olemassa siinä tilanteessa mukana ja se on koko ajan kehittyvä. Tuosta mallista paljastui 2 erilaista oppijatyyppiä tai kohtaloa oikeastaan. Tämmöinen B-profiili, joka on tossa, ja sitten L-profiili. Ja tämä tarina meni tässä siten, että prosessin alussa tämä akseli mittaa niin kuin oppilaan tyytyväisyyttä. Ja sitten tämä mittaa sitä, että millä tavalla on toi tekemisen ja ymmärtämisen niin kuin asema saatu. Vasemmalla puolella on otettu haltuun jo tekeminen ymmärtämättä sitä matematiikkaa, oikealla puolella on otettu haltuun tekeminen ja ymmärretään myös se tekeminen. Ja tyytyväisyyden taso tossa. Projekti alkoi kaikilla siten, että ei me mitään vielä ymmärretty sitä matematiikasta, miten se toimii, mutta se ei haitannut. Laskin osasi tehdä näitä asioita meidän puolesta. Ja me naputeltiin laskimeen, meillä oli kaikki vapaata siinä. Saatti itse päättää, mitä tehtiin. Oltiin hyvin tyytyväisiä tilanteessa. Kaikilla oli tilanne tässä hyvä. Varsin nopeasti tapahtui kumminkin tyytymättömyyden tilaan. Se ei enää riittänyt se, että laskin osaa, minä en. Kyllähän näistä tehtävistä selvitään, mutta ei hajuakaan, miten se laskin toimii. Ja tämä kohta teki sen tyytymättömyyden tunteen oppilaille, että rupesi ärsyttämään, että mä en tajua, mitä siinä tapahtuu. Tämän jälkeen nämä polut profiileilla niin kuin erotu. V-profiilissa ymmärrys siitä matematiikasta saavutettiin yhteistyössä kaverin kanssa. Sulla tuli kokemus siitä, että minä autoin kaveria, kaveri auttoi minua. Ja me tehtiin yhdessä, me yhdessä ratkaistiin tämä ongelma. Ja siitä tuli äärimmäinen semmoinen tyytyväisyyden tila. Ja tällä oli vaikutusta myös siihen itsetunnon kehittymiseen, positiivinen vaikutus sinne. Ja tässä prosessissa keskeistä oli se, että se oli yhdessä tehty. Täällä oli joukossa sitten oppilaita, joille kävi niin, että ne sai ymmärryksen, mitä siellä tapahtuu. Mutta ne koki tulleensa opetetuksi. Aina joku kaveri kertoi mulle, miten nämä hommat tehdään. Itse en älynyt yhtään mitään näistä. Ja se tyytymättömyys jäi sinne. Sä oot ollut ongelmanratkaisuprosessissa kiinni tiukka ja sä oot yrittänyt selvittää sitä ja pinnistellyt. Ja sitten lopulta joku sulle kertoo, miten se homma tehdään. Se tyytyväisyyttä sinne ei tuu, vaikka sä mittareilla näytettynä. Ja myös itse tiedostat sen, että sä ymmärrät sen asian. Se tyytyväisyyden kokemus jää puuttumaan. No, 23 oppilasta, 21 heistä oli tuolla V-profiilin oppilaita. 2 kohdalla tapahtui tämä L-profiili. Näiden 2 oppilaan kohdalla oli sellainen juttu, että molemmilla oli alkujaan pari työskentelyssä. 2 tunnin jälkeen he vaihtoivat pois parityöskentelystä, kun tuli sellainen olo, että ei tämä parina ei tätä matematiikkaa voi oppia puhuen. Sitä pitää tehdä itse kirjasta tietyssä järjestyksessä ja opettajaopetuksessa. No opettajaopetus oli nyt poistettu, nyt ollaan heitteillä. Toinen heistä otti oppikirjat käyttöönsä, luki kirjaa, teki tehtäviä sen avulla, teki niitä noutopöydän tehtäviä, mutta ei niin kuin saanut yksinään ratkaistua sitä tehtävää.
Ja kun haastattelussa selvitin, minkä takia hän niin kuin valitsi tien, että lähtee tekemään yksin, niin siellä oli 2 selitettä. Toinen oli se, että hänen lähtökohtainen ajatus oli jo siitä, että tämä on ihan erilaista kuin ennen ja tämä on uusi tapa. Ja hän on sitä mieltä, että matematiikkaa ei voi oppia, se on muutenkin vaikeaa, niin sitä ei voi oppia kuin yksinään paljon laskemalla ja tekemällä, keskittymällä, mutta ei kaverin kanssa, ei se kaveri voi auttaa siinä, ei se voi opettaa niin hyvin kuin opettaja. Tämmöinen käsitys siitä, miten matematiikkaa opetetaan, niin oli hyvin vahva ja vankka, eikä hän halunnut sitä muuttaa tässä projektin aikana. Toiselle kaverille kävi niin, että sen pari oli välillä sairaana, sitten sillä vaihtui pari ja se ryhmädynamiikka muuttui silleesti, että hän koki jotenkin jäävänsä vähän ulkopuoliseksi siitä ja joka tapauksessa ajatui siihen, että teen yksinäni, no teki jonkun verran, mutta koki sen niin hankalaksi, että luovutti tekemisen. Ja nyt näiden tuloksien pohjalta niin kun mietittiin sitä, että mikä tässä nyt on meille opetus. Keskimäärin projekti toimi hyvin. Se, että nämä 21 oppilasta ne oppi matematiikkaa, mutta kun haastateltiin se, että mitä muuta ne oppi, niin sieltä tuli valtavasti sellaisia asioita uudesta työskentelytavasta, minäpystyvyydestä. Opin myös siitä, että tämmöinen tapa on minulle soveliaampi oppia asioita. Oppi uuden työskentelykulttuurin, luottamaan teknologiaan. Siellä oli paljon asioita, mitkä niin kuin nousi niiltä oppilailta esille, että ei tämä ollut pelkkää matematiikan oppimista tämä projekti. Mutta sitten näiden 2 tapauksen kautta ja sitä pohtien, niin tuli myös se, mikä opettajan rooli tämmöisessä projektissa on. Se on korostunut siinä, että vaikka me annetaan autonomia valita tekemiset, meidän pitää tietysti jossakin vaiheessa aina olla se henkilö, joka aina muistuttaa siitä, mistä oli kyse. Ei rajoiteta tekemistä, mutta se, mihinkä joutuu alussa ohjaamaan, niin on siihen, että tämä uusi työskentelytapa, että sitä ei ongelmalähtöisesti sinänsä lähdettäisi opiskelemaan, vaan että jos näyttää siltä, että se paridynamiikka ei toimi, niin opettajan on siinä hyvä olla mukana niin kuin kehittämässä sitä ja antamassa niin kuin apua siihen, että saataisiin se työskentelytapa haltuun. Tässä muussa tavoin tulee liian paljon kerralla opittavaa. Toisaalta 9 tuntia vuoden oppitunneista niin ei taida olla 5% enempää. Se, minkä kokemuksen se tarjoaa oppilaille, niin siinä pohjassa, niin vaikka siellä nyt tulisikin epäonnistumisia yhdellä kierroksella, niin se kokemus silti heille kannattaa tarjota. Tästä ryhmästä muistan sen, että kun oli käyty tämä Classpack-projekti, niin mitä se vaikutti meidän opiskeluun sen jälkeen. Se vaikutti siten, että mä kysyin aina oppilailta, että kun oli uusi asia tulossa, että miten te haluatte tämän nyt mentävän. Varsin monesti he sanoo, että olisi kiva, jos opetat asiat ja sitten me tehdään nämä tehtävät ja opiskellaan niin kuin silleesti perinteisesti. Kun kysyin minkä takia, niin ne sanoivat, että kun se on paljon helpompaa. On paljon helpompaa ja se helppous selvisi myöhemmin minulle siitä, että kun opettaja ei ole antamassa rajaa, että mikä on riittävä määrä tehdä töitä, mikä on riittävä oppimisen taso. Opettaja ei sano tätä, niin monille käy niin, että ne huomaa, että ei tässä vielä kaikkea ymmärretä. Ne jatkaa ja menee eteenpäin. Ja siitä aiheutuu se, että tuntuu rankalta työskentely, mutta se toisaalta myös selittää ne oppimistulokset, minkä takia ne oli sitten niin kovat. Se oppimista ei niin kuin pysäytetty missään vaiheessa, vaan sitä vain jatkettiin, että onkohan tätä nyt riittävästi opiskeltu. Se myös näkyy siinä 5 kuukauden jälkeen, että meillä tulokset vaan parani projektin päättymisen jälkeen. Joku oppilas aika hyvin kuvasi siellä sen, että ongelmanratkaisu on sellaista, kun siihen jää koukkuun, niin sitä ei enää pysty lopettamaan, vaan se ajatus palaa siihen aina aika ajoin ja se vaan ratkaisee sitä. Meillä ehkä itsellemme on siitä paras
kokemus matematiikkaa harrastajana, että näinhän se tappo tuppaa olemaan. Joo, tässäpä tällä erää. Kiitoksia.